Iiro tässä Sakupelta tervehdys ja tervetuloa katsomaan esittelyvideoita Sakupen tarjoavista tekstiilihuoltopalveluista sekä itse yrityksestä ja sen toiminnasta. Lisäksi tältä videolta saat ohjeita siihen, kuinka tekstiilejä tulisi käsitellä ja miten toimia loppukäyttäjän näkökulmasta, jotta tekstiilihuoltopalvelut saadaan mahdollisimman sujuvaksi kaikille osapuolille. Sakupe Oy tuottaa omistaja-asiakkailleen tekstiilihuoltopalveluita monenlaiseen tarpeeseen, palveluiden painottuessa kuitenkin terveydenhuoltoalalle. Toimimme 3 pesulan turvin, jotka sijaitsevat Siilinjärvellä, Joensuussa ja Jyväskylässä. Toimintamme pohjautuu in-house-strategiaan, eli tuotamme kustannustehokkaita tekstiilihuoltopalveluita omistaja-asiakkaillemme. Pesulamme pesevät yli 11 miljoonaa kiloa pyykkiä vuodessa, vaatetamme yli 30 000 hoitajaa päivittäin sekä yli 10 000 potilasta käyttää potilasvaatteitamme joka ikinen päivä. Voidaankin sanoa, että tuotamme laadukasta tekstiilipalvelua hoidon ja ihmisen parhaaksi. Haluamme olla vastuullinen yritys, joka ottaa ympäristöasiat huomioon jokapäiväisessä toiminnassaan sekä panostaa tuotteiden laatuun, jotta tekstiilien käyttöikä olisi mahdollisimman pitkä. Meidän palvelu perustuu pääosin yhteiskäyttöisten tekstiilien vuokraamiseen tarkoittaen sitä, että toimituskertamaksulla vuokraamme asiakkaalle tekstiileitä heidän tarpeisiinsa. Kun tekstiilit ovat käytön jälkeen pesun tarpeessa, ne tulee palauttaa takaisin pesullaan pestäväksi, jotta ne ovat myöhemmin taas uudelleen jonkun toisen asiakkaan tilattavissa ja käytettävissä. Kaikki tilattavat yhteiskäyttötekstiilit ovat Sakupen omistamia, joten on ensisijaisen tärkeää, että niitä kohdellaan asianmukaisesti ja että ne palautetaan takaisin pesullaan. Palautusvelvollisuus koskee luonnollisesti myös rullakoita, pyykkipusseja ja hengareita, joita puhtaiden tekstiilien toimituksessa asiakkaalle käytetään. Tarjoamme asiakkaillemme vuokrattavaksi potilasliinaa ja työvaatteita sekä siivoustekstiiliä. Pesemme myös asiakkaidemme omia tekstiilejä, kuten verhoja tai henkilökohtaisia vaatteita. Näiden lisäksi Joensuun pesulamme tarjoaa myös vaihtomattopalvelua, eli asiakkaamme saavat käyttöönsä vaihtomatot viikkovuokrahintaan ja me huolehdimme niiden vaihtamisesta puhtaisiin asiakkaan kanssa sovituin väliajoin. Lähdetään seuraavaksi katsomaan hieman tarkemmin, kuinka meidän tekstiilien tulisi arjessa käsitellä ja kuinka ne palautetaan oikeaoppisesti takaisin pesullaan. Aloitetaan tekstiilien tilauksesta. Sakupen asiakaspalvelu luo asiakkaillemme tunnukset meidän Texportal-tilausjärjestelmään, joilla asiakkaat pääsevät tilaamaan itselleen ennalta määrätyn valikoiman mukaisesti tarvittavan määrän tekstiileitä. Tilausten tekeminen on helppoa ja yksien tunnuksien alta voi vaivattomasti tilata tekstiileitä usean osaston käyttöön. Käyttäjätunnukset ja tilauskäytänteet räätälöidään aina asiakkaan toiveen mukaan. Kun tekstiilit on tilattu, niitä on käytetty ja lopulta kun ne kaipaavat pesua, ne tulee palauttaa pesullaan oikeavärisessä pyykkipussissa. Eli esimerkiksi työvaatteet tulee pakata niille osoitettuun pyykkipussiin, eikä niiden sekaan tule pakata esimerkiksi siivoustekstiiliä. Erilaiset pyykkipussit ja oikeaoppinen likapyykin pakkaus asiakkaan toimista varmistavat sen, että lajittelumme on mahdollisimman tehokasta ja tekstiilihuoltopalvelumme näyttäytyy asiakkaallemme mahdollisimman laadukkaana. Muun muassa näistä asioista johtuen asiakkaalla on itsellään myös iso vastuu tekstiilihuoltopalvelun sujuvuuden varmistamiseksi. Osa tekstiileistä tulee pakata Sakupelle palautettavaksi niin sanotusti eristyspyykkinä, joita ovat esimerkiksi päätäi, vaatetäi, syyhy- ja ludepyykki sekä märkä- ja eritteinen pyykki, kuten virusripuli, norovirus, rotavirus tai tuberkuloosi. Eristyspyykki käsitellään pesulassa aina omana prosessinaan, eikä eristyspyykkipussiin tule laittaa ikinä mitään muuta pyykkiä. Eristyspyykki pakataan vedessä aukeavan keltaiseen muovipussiin ja sen jälkeen kankaiseen pyykkipussiin, joka tämäkin on väriltään keltainen. Asiakkaat voivat tilata näitä pusseja itselleen Sakupelta pyykkitilauksen yhteydessä. Jos pakattava eristyspyykki on märkää, niin se kiedotaan kuivan tekstiilin sisään ennen pussiin laittamista. Käydään seuraavaksi läpi asiakkaan omien tekstiilien pesua. Kuten aiemmin jo kerroin, niin me pesemme Sakupella yli 11 miljoonaa kiloa pyykkiä vuositasolla, josta vain muutama prosentti on asiakkaidemme omistamaa tekstiiliä. Jos asiakkaan kanssa on sovittu heidän omien tekstiilien pesusta meidän toimesta, tulee tekstiilit nimikoida oikein ja toimittaa ne pesullaan oikeavärisessä pyykkipussissa.
Muuten nimettömien yksittäisten tekstiilien palauttaminen takaisin asiakkaalle on mahdotonta. Tämän takia kaikkiin tekstiileihin tulisi kirjata selvästi lähettäjän tiedot ja mielellään mahdollisimman tarkkaan, jotta ne osataan palauttaa takaisin sinne, mistä ne ovat tulleetkin meille pesuun. Tekstiilien merkkaus onnistuu joko nimikoululla tekstiilit jatkuvaa pesua varten tai yksittäiselle pesukerralle riittää, että niihin merkitään lähettäjän tiedot pesuun kestävällä tussilla esimerkiksi tekstiilin pesuohjelma. Yksi suurimmista yksittäisistä tuoteryhmistä, joita tarjoamme terveydenhuoltoalalle, on hoitohenkilökunnan työvaatteet. Työvaatteiden osalta tarjoammekin erilaisia palveluita ja palvelemme terveydenhuoltoalan lisäksi erilaisia toimialoja, kuten opetusalaa tai raskasta teollisuutta. Yksi kehittyneimmistä ja eniten kiitosta saaneista palveluista on meidän työvaateautomaatit. Jokaiselle automaattia käyttävän sairaalan henkilökunnan jäsenelle on asiakkaan puolesta määritelty vaatteet mallin ja määrän mukaan, jotka ladataan vaateautomaattiin. Henkilökunta noutaa työpäivän alkaessa työvaatteensa automaatista ja palauttaa likaiset vaatteet erilliseen palautusautomaattiin. Tämä palautusautomaatti lukee työvaatteen sisällä olevan sirun ja näin vapauttaa kyseisen vaatteen takaisin asiakkaan käyttöön. Eli palautuksen jälkeen vaateautomaatilta voi käydä hakemassa uudelleen laadukkaan ja hygienisen vaatteen pestämäksi toimitetun tilalle. Tarvittaessa tämä voi toistaa useaan otteeseen työpäivän aikana. Työvaatteiden oikeaoppinen palautus on tässäkin ensisijaisen tärkeää. Likaiset työvaatteet tulee palauttaa oikeinpäin käännettynä pesulaan, ei nurinpäin. Työvaatteiden taskut tulee myös aina tyhjentää. Käytämme pesulauissamme monen ihmisen työpäivän pelkästään työvaatteiden kääntämiseen ennen niiden pesuun laittamista, joten asiakkaalla on iso mahdollisuus vaikuttaa palvelun laadukkuuteen sekä meidän henkilöstön jaksamiseen ihan niinkin pienellä teolla kuin palauttamalla työvaatteet oikein päin päivän päätteeksi. Pesuloissa pestävät suuret tekstiilimäärät mahdollistavat kustannustehokkuuden, jollaiseen ei kotikonsteilla ole mahdollista päästä. Huoltoprosessimme suuri volyymi alentaakin yksikkökustannuksia ja on erittäin resurssitehokas sekä vastuullinen. Kun tekstiilikierto suunnitellaan hyvin ja sitä valvotaan tarkasti, meidän ei tarvitse hankkia ylimääräistä tekstiiliä. Kustannustehokkain ja ympäristöystävällisen tekstiili onkin se, joka voidaan jättää valmistamatta, emme siis halua hankkia tarpeettoman suurta määrää tekstiiliä. Hankimme kaikki tekstiilit suurissa erissä tehokkaasti ja reilun pelin mukaisesti julkisesti kilpailuttaen. Kilpailutettaessa otetaan huomioon elinkaarikustannusten lisäksi laatu- ja käytettävyysvaatimukset sekä vastuullisuusnäkökulma. Mahdollisimman suuri osa käytöstä poistettavista tekstiileistä toimitetaan kierrätykseen ja ne saavat sitä kautta uuden elämän. Sakupelle myönnetyt sertifikaatit vahvistavat, että organisaatio täyttää kyseisten standardien vaatimukset. Yrityksemme toiminnan tasoa seurataan säännöllisesti ja toimintamme on todettu olevan standardien vaatimusten mukaista. Sertifikaatit osoittavat, että tekstiilimme mikrobiologinen puhtaustaso vastaa niiden käyttötarkoitusta, toimintamme tukee kestävää kehitystä sekä pesuprosessimme on korkealaatuista ja se tuottaa tasalaatuisen lopputuloksen. Lopuksi haluan vielä mainita, että asiakaspalvelumme auttaa mielellään asiakkaitamme heitä askarruttavissa kysymyksissä. Tämän lisäksi olemme koonneet yleishyödyllistä tietoa sekä erilaisia ohjeita pesulla kansioon, jonka olemme toimittaneet kaikille asiakkaille. Lisäksi olemme tehneet erilaisia ohjevideoita asiakkaidemme arjen helpottamiseksi, kuten esimerkiksi Textportal-tilausjärjestelmän ohjeet löytyvät nyt myös videomuodossa. Yksi yleisimpiä yhteydenottoja Sakupen asiakaspalveluun ovat löytötavat. Joten jos unohdat jotain esimerkiksi työvaatteisen taskuun, niin olet yhteydessä Sakupen asiakaspalveluun. Arvokkaimpia löytötavaroita säilytämme muutaman viikon ajan, kunnes toimitamme ne eteenpäin poliisilaitokselle. Jos tiedämme tarkkaan, mistä löytötavara on tullut, palautamme se takaisin asiakkaalle seuraavan tekstiilitoimituksen yhteydessä. Jos kiinnostut enemmän meidän toiminnastamme, käy kurkkaamassa kotisivumme osoitteessa www.sakupe.fi. Lopuksi haluan vielä kiittää, että katsoit videon loppuun asti sekä todellakin toivon, että tästä videosta oli sinulle myös hyötyä. Kiitos.